No mutta hyvää päivää. Tai en tiedä, mikä kellon aika kelläkin on, kun tämän katsoo, mutta täällä on ilta. Niin kuin huomaa, täällä on taas tullut muutoksia. Nyt on sohva. Vihdoin viimein. Ja on myöskin matot. Semmoisen about kuukausi meni, että sain sohva. Ja siitä vähän eteenpäin. Se oli viime viikolla, kun mä sain sitten matot. Eikä tarvitse maksaa mitään. Tai no silleen jo, sohva tuli roskalavan kautta. Elikkä maksama pensat ystävälle. Ja matot sain äireltä. Kun ajattelin, että tähän kämppään en nyt ihan liikaa viitti kumminkaan silleen ostella mitään upouutta sun muuta, koska tästäkään ei kumminkaan tule se loppuelämän kämppä. Mutta asiaan, mistä mä ajattelin, kun on itsellä tullut mieleen, niin uusien ja vanhojen kämppien vanhat ja hyvät puolet, koska itsellä nyt on ollut molemmista kokemusta. Uuden kämpän hyvät puolet oli se, että oli oikeasti niin kuin periaatteessa ei ollut mitään rikkinäistä, pinnat ja kaikki oli siistit ja tälleen. Ja sitten plus se, että siellä viimeisin kämppä, mikä mulla oli, kun se oli uusi, niin sekin oli kerrostalo. Niin siinä ei kuullut niin kuin mikään naapurin ääni, ei vaikka kuka ramppas käytävällä tai mitään muuta vastaavaa, niin siinä ei kuulu yhtään mitään. Että ainut mikä saattoi kuulua, niin joskus ehkä yöaikana tai illalla, jos mun omassa kämpässä oli hiljaista, niin kuului justin joku pesukoneen tai pyykikoneen ääni, mutta ja sitten silloin alkuaikana mä muistan, että jostakin yläkerrasta kuului, kun joku nuoriso siellä piletti, mutta ei muuten. Niin. Ja sitten nämä vanhan kämpän tai tällaiset vanhemman asunnon hyvät puolet on se, että no kaappitilaa on enemmän. Ja sitten ehkä tykkään, että on tällaisia niin sanotusti vanhoja juttuja, tai no vanhoja semmoisia peruskämpän juttuja, niin vessassa peilikaappi. Siis se semmonen, kun avataan näin, niin molemmin puolin on peilit. Se on mun mielestä aivan parhautta. Kun helpottaa asioita. Se, että kun värjää itse hiukset ja sitten mä ajelen aina nämä itse, niin se helpottaa kummasti ja on nopeuttanut asioita. Siis tosi paljon. Ja sitten myöskin, mistä mä olin yli-innoissani, niin on nämä vetolaatikot, keittiön vetolaatikot, mihinkä pistän kaikki susimet ja nuo tollaiset. Niitähän ei tuossa uudessa kämpässä ollut. Niin nyt ne on ollut mulle ihan niin kuin aivan luksusta, aivan ihanaa. Nyt en viitti tässä kulkee ja näyttää. Enkä muutenkaan viitti tehdä mitään kämppäesittelyä, koska täällä on vähän siellä sun täällä kämpässä kuvia ihmisistä, jotka eivät halua näkyä missään. Niin kunnioitan heitä, että ei tule mihinkään näkyville. Niin en sen kummemmin tätä rupea esittelemään eikä heiluskelemaankaan tässä kämpässä. Ja sitten ainoat ehkä huonot puolet, mitä mä oon tässä vanhassa kämpässä asumisessa huomannut, on se, että tänne kuuluu ihan kaikki. Ehkä johtuu siitä, että mulla ei ole tuossa niinku väliovea ollenkaan. Mutta siis tähän kuuluu kaikki rapun äänet. Ja sitten kuuluu se, että jos joku menee kotiansa tai pois, niin kuin oven avaamisen äänet kuuluu. Että siihen on ollut vähän totuttelemista. Mutta nämä on näitä, pikkuhiljaa tottuu. Ja mehän pistettiin testi ystäväisen kanssa tuossa
viime viikolla, että kuinka luja mun musiikki soi. Koska sitäkin on vaan vähän miettinyt sieltä, kun mulla asuu kumminkin tässä. Mun naapurit on suhteellisen vanhoja ihmisiä, tai keski-ikäisiä vanhoja. Niin. Ja sitten mietittiin, että koskahan tulee joku semmoinen, että apua, että kukahan tuolla mun naapurissa oikein niin kuin asustelee, että koska tulee koputtamaan joku oven taakse, että mitä täällä kuunnella. Tai jotain ei voi tietää, mutta päädyttiin siihen tulokseen, että ei kuulunut. Ja no, ehkä siinä on sekin, että mä en nyt ihan liikaa sille ole täällä tullut vietettyä aikaa kumminkaan. Kun työpäivät on vähän sellaisia, että suurimmalti osalta tulee nukuttua, käytyä syömässä ja vaihtamassa vaatteet. That's it. Että en nyt muista, että olisin edes kokonaista viikonloppua vielä viettänyt täällä sillä, että olisin ollut niin kuin ihan koko viikonlopun täällä. Mutta kaikkeen tottuu. Ja siihen mä nyt kumminkin päädyin, että en ainakaan nyt seuraavan 2 vuoteen edes mieti muuttua. Että nämä pienet asiat, joiden kanssa vähän häiritsee, niin niiden kanssa kyllä elää. Ettei se nyt ole niin justihinsa kumminkaan. Ja se on kiva, kun on tilaa. Tilaa vähän missä hengittää ja olla. Ja nyt kun on tää sohva, niin siitä on tullut myös semmonen, että nyt mulla on ensimmäistä kertaa 3 vuoteen, nyt kun on sohva, niin on nyt oikeasti se NS-olopaikka, ja missä tekee kaiken, ja makuupaikka eriksensä. Niin se tuo vähän niin kuin helpotusta siihen unenlaatuun sun muuhunkin sitten. Ja sitten sekin, että kun tämä on levitettävä, niin pystyy paljon helpommin jopa majoittamaan ihmisiä tänne, jos on tarvetta. Ei tarvitse sillä niin kuin ahtaudessa olla, niin sekin on tosi kiva. Mutta tykkään. Ja sekin yksi miinuspuoli, mikä tässä on, niin tässä on niin pieni toi vessapesuhuonetila, että täällä ei siis ole pesukoneliitäntää. Että siihen on joutunut myös vähän totuttelemaan, että käy sitten tuolla pesutuvassa pesemässä pyykkiinsä. Mutta sekin on. Kaikkeen tottuu. Ja siinäkin on tietenkin ajat, että hiljaisuuden aikaan ei saa pestä pyykkiä, joka on ihan täysin niin kuin ymmärrettävää. Itse kyllä tuli vanhaiskämpästä harrasteltua, että välillä pisti niin kuin henki toista ja illalla sen pyykikoneen pyörimään. Ja nyt kun työajat on mitä on, niin vähän yrittänyt sitä, että joko aamuvuoropäiville tai vapaapäiville sitten laittaa sen pyykinpesun, ettei tule hirvittävää kiirettä sitten iltavuoron jälkeen, kun töistä kotiutuu, niin nopeaa pesemään. Mutta tällaista. Kyllä voi sanoa, että tykkään enemmän vanhoista kämpistä. Että jos ei ole mikään pakko, niin en mieluusti muuta enää mihinkään sellaiseen uuteen. Että mieluummin nämä vanhat on kivoja. Tykkään. Ja toivottavasti sitten joskus kun tulee seuraava muutto, jos tulee, who knows, niin olisi sitten sellainen, että saisi ottaa vaikka lemmikkejä, niin se olisi aika tosi jees juttu. Mutta tällä mennään. En nyt muista, oliko mulla mitään muuta, mutta ehkä siinä tuli ne perusasiat. Hyvää viikonloppua se, kellä sellainen on. Mulla oli justiin arkena semmoinen. Nyt huomenna taas pirteänä aamulla töihin. Nähdään taas.